Moi kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle ja tervetuloa taas yhden koeajovideon pariin. Mulla on tänään ajossa Ford Focus RS. Tää on itse asiassa ihan mielenkiintoista. Aina kun mä näen näitä liikenteessä, niin mulla on aina ollut semmonen fiilis, että mä haluaisin itsekin koittaa yhtä. Ja tänään mulla on mahdollisuus koittaa, niin tosi kiva juttu. Iso kiitos Toyota Kaivokselalle. Toyota Kaivoksella otti muhun taas yhteyttä. Ja kysyin, että haluaisin lähteä testaamaan tämmöstä Ford Focus RS. Ja tää autohan tulee siis niin kuin Toyotan vaihtoautoliikkeeltä. Eli Toyota Tsusso tai Tsusso auto. Nyt en ole ihan varma mikä itse on se niiden markkinointinimi. Joo, Tsusso auto. Mä en osaa varmaan lausua sitä oikein, mutta mä laitan kaikki yhteystiedot taas tohon descriptioniin. Käykää tsekkaa sieltä. Käykää seuraa Toyota Kaivoksella Instagramissa ja myöskin Tsusso autoa Instagramissa. Tää auto on myöskin myynnissä. Löytyy nettiautosta. Kun katsoo Ford Focus RS, jos kiinnostaa, jos olet markkinoilla tai haluat muutenkin tietää, miltä tämmöinen tuntuu ajaa ja niin edelleen, niin jatka videon katsomista ja jos olet kiinnostunut ostamaan, niin käy ihmeessä tsekkaa myynti-ilmoitus ja niin edelleen. Tuttuun tapaan lähdetään taas ajamaan. Mä en ole ajanut tätä autoa vielä. Käytännössä mä ajoin 10 metriä vähän tähän paremmalle paikalle, niin tää on nyt taas tämmönen niinku ensimmäinen ajo. Käydään muuten autospeksit vielä nopeasti läpi. Tosiaan 2017 vuoden auto, Ford Focus RS on manuaali, näitä ilmeisesti ei saa ollenkaan automaattina, vaan nämä on kaikki manuaaleja, mikä ei yhtään haittaa. Kyseisellä autolla on 41 000 kilsaa mittarissa ja tosiaan 2017 vuoden auto, eli niin kuin käytännössä uusi auto voidaan sanoa. Neliveto totta kai, Ford Focus RS on neliveto, 350 heppaa. Ja 0-104,7 sekkaa, eli ei mikään lussu, mutta itse asiassa aika mukavat lukemat ja oma massa 1560 kg. Sinänsähän tää on autona aika mukava siinä mielessä, no mä nyt en hirveesti oo kerran itekin tähän vielä perehtyä, mutta mä oletan semmoista tietynlaista urheilullisuutta ja hauskaa ajokokemusta, mutta myöskin niin kuin te huomaatte, takana on takapenkit ja myöskin tavaratila on suhteellisen iso, niin katsotaan vähän mitkä fiilikset tästä on sen jälkeen, kun ajanut sitten. Ja moottorista tosiaan, niin moottori on 2,3 litrainen EcoBoost-moottori. Ilmeisesti sama, mikä on myöskin noissa uusimmissa Mustangeissa, kun niitä saa tuolla EcoBoostilla, niin luulisin, että on sama moottori kyseessä. Ja ei mitään sen kummempaa. Tehdään niin, että lähdetään ajaa ja mä siinä samalla kerron, että minkälaisia fiiliksiä tämä auto herättää. Ja sää on tosi huono, ikävä kyllä, sataa vettä. Välillä kaatamalla, välillä vähän vähemmän, mutta tämä on perus syksy Suomessa, niin ei voi mitään. Tosiaan autolla kun lähdetään, niin avaimet ei niin sanotusti tuu mihinkään. Ne vaan laitetaan tuohon, sit painetaan tuolta engine start. Nämä tsekkasin äsken tuossa ajomoodeja aika paljon erilaisia. Tuossa normaali, sportti, racetrack, eli rata-asetus ja sit on myös drift moodi erikseen. Mä vähän luulen, että mä tuota driftausmoodia tuota koittaa, mutta semmonenkin löytyy. Lähdetään aika normaalilla, eli ihan perus ajomoodin liikenteeseen. Tää Helsingin suunta. Kaasu kun antaa vähän niin poksuu takana, mikä on aina hyvä juttu. Se on aina plussa, että autosta kuuluu jotain ääntä. Siinä ensimmäiset reaktiot, mitä nyt kerkesin 20 metriä jo ajaa. Nyt ajellaan satasta. Taustamelu aika mitätön. Ja tosiaan 6-vaihteinen manuaali on kyseessä. Itseasiassa näyttääkin mulle vaihe kutoselle. No vaihdetaan sitten. Kierrokset on 2 tonnissa, ajetaan 100-kutos vaihteella. Ei tässä mitään huonoa. Ihan mukava. Mutta no joo, tässä nyt kun iso tietä ajetaan vähän mutkaa, niin ei tässä oikein muuta voi sanoa kuin, että ihan mukavalta tuntuu tämmöisessäkin ajossa, että ei ole mitenkään epämukava. Ja aika hiljainen. Ihan ok. Ehkä nyt johonkin, tietysti taisi, jos lähdetään johonkin S-Mersuun vertaan, niin ei sillä tavalla hiljainen, mutta tämmönen, että kyllä tällä matkaakin voi ihan hyvin ajaa. Tässä on tosiaan kaiken maailman varusteita myöskin. Tässä on muun muassa ratin lämmitin, mikä on varmaan talvella tosi kiva. Tähän sopii talviautoksi tosi hyvin, koska ensinnäkin tää on neliveto. Ja toiseksi kun laittaa ton ratin lämpimään, niin kyllähän se on talvella kivempi aamulla lähteä vaikka duuniin, niin on se kiva, ettei joudu palelemaan. Nyt ei ole kuitenkaan niin kylmä, että tarvitsisi rattia lämmittää, niin otetaan se pois. Nyt tullaan mukula teille.
menee Mukulatielläkin. Et ei kun oli se tai paukut tai räti sen mistään. Itseasiassa mistään ei kuulu mitään nitinä edes. Oikein. Siinä se tuntuu aika laadukkaalta peliltä. Ei tää kyllä sammu. Mä en tiedä miten tää toimii. No nyt se sammu. Joo, nyt on toi start-stoppi. Juu. Eli just kaikkea tämmöstä perus niin kuin ihan kivaa lisävarustetta. Jos haluaa olla vähän niin sanotusti ekologisempi, niin nyt kun painaa kytkimän pohjaan, niin auto käynnistyy taas ja sitten vaan menoksi. Tää muuten jäykistyy aika paljon tota sporttipäällä heti. Huomaa, että noista töissä just tuntuu vähän. Kiihdyttää tunnelissa, niin ei se nyt mikään ihan hurja ääni on mitä tosta kuuluu, mutta ihan tämmönen mukava. Jäykistyy toi alusta tossa, kun pistää toi sportin päälle. Näin pienellä kokeilulla mä en hirveesti muuta osaa sanoa, mutta et mitä eroa se tekee. Yritetään löytää vähän jotain mutkapätkää vielä. Niin päästään vähän eri niin kun olosuhteissa kokeilemaan, että just isommalla tiellä ja kaupunkiajossa ja myöskin jos pääsis vähän jollain mutkisemmalla tiellä koittaa, niin olisi se kiva. Tähän näyttää tosi hyvältä tää auto. Et mä oon aina tykännyt siitä, mitä nää Focus RS näyttää. Tää on, tässä niinku näkee heti jollain tasolla, että tää on vähän erikoisempi. Ei oo perus Focus, mutta tää ei myöskään liikaa niinku pröystäile. Jos vertaa johonkin Civic Type R, niin kyllä mä ottaisin sitä Focus RS ihan milloin tahansa mieluummin. Mä oon itseasiassa ajanut myöskin Civic Type R, ja sitä ihan uusinta korjaa sitä edellistä. Nythän tuli se uusi vähän aika sitten. Ja siitä on pari vuotta aikaa kyllä, että nyt en ihan suoraan pysty vertailemaan, mutta jotenkin tää tuntuu ehkä ainakin itselle vähän enemmän semmoiselta autolta, omalta autolta. Mut joo, siis yksinkertaisesti sanottuna niin näyttää tosi hyvältä ainakin. Et tavallaan aika neutraali, mutta kuitenkin niin kuin hyvän näköinen. Ja sit yleisesti ajettavuudelta niitä aika helppoa ajaa. Et varsinkin manuaaleissa saattaa olla silleen, että siihen kestää vähän aikaa, että sä totut niin sanotusti siihen autoon, mutta tää oli kyllä sillä, että kun heti kun tää lähti ajaa, niin ei ollut niinku mitään vaikeuksia oppii niin sanotusti tota auto. Tää on myös sisältä ihan kivan näköinen, että ei ole liian mitenkään, ei ole liian muovisen oloinen tai mitään. Ja on tässä nyt verhoiltukin nahkalla kaikki oikeastaan. Mitä tässä nyt näkyykään, että tai musta sisusta toimii aina. Mun mielestä musta sisusta on semmonen, että se on aina niinku hyvän näköinen. Aina milloin se on huono, niin ehkä kesällä jos on avoauto tai jotain niinku se aurinko lämmittää sen niin paljon, mutta nämä penkit on myöskin aika mukavat, vaikka nämä on vähän tämmöset niinku niin sanotusti sporttisemmat penkit, niin näissä on kyllä tosi mukavaa olla, et ei oo mitenkään epämukavaa. Sitten kun antaa kaasua, niin kyllä se lähtee silleen mukavasti. Se kyllä liikkuu, mutta se ei oo semmonen niinku wow-efekti ehkä kuitenkaan. Mä en nyt äkkiseltä löytänyt, että paljon tässä on vääntöä tässä autossa. Mä laitan sen johonkin tähän näkyviin. Tsekkaan myöhemmin, mutta tää tuntuu niinku vääntävän aika pienilläkin kierroksilla ja aika lyhkäisessä tai hitaassa vauhdissa, koska se on hyvä juttu, koska esimerkiksi tässä kaupungissa kun paljon ajaa ja vauhdit niinku vaihtelee aika paljon, niin jos ajaa vaikka kolmosella, niin ei tarvitse niinku välttämättä saman tien vaihtaa pienemmällä, kun vauhti vähän hidastuu, koska se vääntää sillä kolmosellakin itsensä ihan hyvin liikkeelle taas.
tämmönen käyttöauto jopa melkeinpä, niin siihen nähden kyllä liikkuu oikein nätisti. Nyt on aika käydä vähän vielä mutka teillä ja sit mä luulen, että meillä on aika hyvä käsitys siitä, että minkälainen tää auto on kokonaisuudessaan. Päällä ja race mode, niin ero ilmeisesti sitä, että luistonesta lähtee pois päältä, mutta tuliko tästä vielä jäykemmin? Taisi tulla joo, nyt onkin aika jämäkkää meno. Perinteinen walk-aroundi auton ympäri. Mä näytän vähän miltä tää näyttää vielä yksityiskohtaisemmin. Tosiaan estähän tää on aika aggressiivisen näköinen, mikä ainakin mun mielestä on estä niinku sen näköinen, että kyllä siitä huomaa, että jotain spessumpaa on kyseessä. Ja totta kai jos ei muuten, niin RS-merkki tossa noin aika monelle kertoo jo sitten vähän enemmän. Ja väristä sen verran, mä itse asiassa tykkään tästä väristä tosi paljon. Väri toimii hyvin. 19-tuumaiset vanteet, Brembo jarrut totta kai. Pitää olla, siellä vähän näkyykin. Ja 5-ovinen, eli siinä mielessä myös tosi käytännöllinen. Takaa näyttää täältä. Vähän on tommoista splitterin poikasta olevinaa siinä ja myöskin spoileri. Ja siellä myöskin RS-merkit sitten. Katsotaan takaronkki, että miten paljon siellä on tilaa. Eli takana on kuitenkin tilaa näinkin paljon, että mä en tiedä hahmotatte, sitä varmaan ihan hyvin hahmotatte. Että kyllä tonne nyt pari matkalaukkuu menee tai ruokakassit nyt vähintäänkin ihan kevyesti, että ei mikään ongelma senkäs suhteen. Siinä mielessä myös se käytännöllisyys, mistä tässä nyt ollaan puhuttu, niin pätee tässäkin asiassa. Ja sitten on vähän pari tommoista vähän isompaa putkea, mistä tulee sitä ääntäkin sitten mukavasti. Ei tässä ulkoa nyt oikeastaan sen kummempaa. Takapenkit on aika lailla tämän näköiset. Se on niinku puolinahka verhoilu tossa takana. Itse asiassa testataan nyt. Ajoasento on nyt säädetty mulle hyväksi. Katsotaan miten me mahutaan tänne taakse. No taakse mahtuu ihan hyvin, ei tässä mitään ongelmaa. Toi on nyt säädetty niinku 180 senttiselle toi penkki. Ja mä ajoin itse asiassa vähän aikaisemmin letkeessä asennossakin vielä. Eli taakse mahtuu hyvin.
ehkä täällä takaa on parempi näyttää nää etupuolenkin härvelit, eli ihan niinku siistin näköinen peli, paljon nahkaa, vaikuttaa niinku laadukkaalta. Vähän semmoista urheilullisuutta yksityiskohtaa esimerkiksi noissa penkeissä ja tuossa käsijarrussa ja vaihdekepissä, ja näin on tämmöistä sinistä detailia, sinistä tikkausta, mitkä vähän luo sitä sporttista tunnelmaa sitten. Ratissa aika paljon säätöjä, siellä oli vakionopeuden säätimet sun muut. Ja tuossa on tosiaan iso screen, missä avautuu sitten peruutustutkat ja niin edelleen. Ja tässä nyt oli näitä, mitä videon aikana läpi käytiin. Siinä on ratin lämmitystä ja dry modit valitaan siitä ja siitä saa myöskin luistoneston pois ja start-stopin päälle tai pois. Ja tuolla oli myöskin penkin lämmittimet. Et semmonen, ihan hyvä paketti. En oikein osaa sanoa mitään niinku negatiivista tästä autosta myöskään. Et aika niinku yllättävän erilaisia noi ajomoodit. Se race-moodi, sen kun laittoi päälle, niin tuntui jo ihan eri autolta. Et se oli, olisi itse asiassa melkein kiva koittaa saa radalla, että miten tuntui niinku ihan täysin eri autolta, jos vertaa sen normaaliin moodiin. Mut joo. Tää tulos tunneliin vielä. No niin, auto on nyt palautettu ja oli itse asiassa tosi hyvä auto, ei mitään moitittavaa. Musta tuntuu, että mulla on aika usein silleen, että mä en niin kuin oikein löydä mistä autosta mitään huonoa, paitsi ehkä mun omasta autosta, mutta joo, ei siinä sen kummempaa, tosi hyvä auto. Nimenomaan jos on niin kuin hakemassa, jos on tarkoitus ehkä, että on vain yksi auto taloudessa ja haluat, että se on käytännöllinen, mutta myös silleen, että sillä pystyy pitämään hauskaa, niin mun mielestä Focus RS on ehdottomasti tosi hyvä vaihtoehto semmoiseksi autoksi. Tosi iso kiitos Toyota Kaivokselalle, jotka otti muuhun yhteyttä, ja myöskin tosi iso kiitos, missä se on, tuolla Chucho-autolle. Nyt mä vissiin osaan lausua se oikein, mä en ihan varmaan miten se lausutaan, mutta Chucho-auto. Eli kiitos heille Focus RS-lainasta. Käykää tsekkaan kaikki näiden liikkeiden somekanavat, mä pistän ne tonne alas. Käykää tsekkaan Facebookit sun muut, mä linkitän ne kaikki tuohon videon descriptioniin, niin käykää kattoon, muistakaa seurata ja muistakaa vierailla. Ja tuollakin on itse asiassa tosi paljon autoja varastossa. Käykää katsoa, mitä kaikkea sieltä löytyy, jos sulla on auto hakusessa, niin ei ikinä tiedä, vaikka sieltä löytyisi sulle seuraava auto. Mutta nyt mä lähden Speedhooktille, siellä on Season Enderi tosiaan tänään. Tässä kaikki taas tällä kertaa. Kommentoikaa taas alas, mitä mieltä olette tästä videosta. Muistakaa laittaa peukku ylös ja muistakaa myöskin tilaa mun kanava, niin pysytte aina ajan tasolla, kun mä lataan uuden videon. Kiitos tosi paljon, kun katsoit, ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!